hyvää päivää, tai voisiko sanoa hyvää päivää. Tämä kyllä kuulostaa paljon muulta kuin hyvältä tänä päivänä. Ja äläkää ihmetelkö tätä mun naamataulu, en ottanut aurinkoa, enkä käynyt ulkomailla, mutta hitsasin vähän auton pohjaa eilen, ei ollut maski koko aikaa, niin naama on punainen, kuin, niin kuin sanoo. Tota, mutta minä nyt tein uhkarohkea liikun ja käytän sanan joka minulla oletettavasti vielä tässä Suomen maassa on. Ja tuossa vaimon kanssa keskusteltiin, että pitäisikö puhua kierrelle ja kaarelle niin kuin kissakuumaa puurua kiertää tätä asiaa. Mutta minä ajattelin, että ei, että minä puhun suoraan niin kuin asia on. Ja, ja tota niin, On kysymys tästä elämän taitoluistelusta, jota nyt täällä käydään. Eli minäpä luen tätä Luukkaa evankelimista 17. lukuun. Jeesus jälleen puhuu lopuajasta. Hän puhuu aika paljon siitä. Sillä niin kuin salaman leimaus loistaa taivaan äärestä taivaan ääreen, niin on ihmisen poika päivänänsä oleva mutta sitä ennen pitää hänen kärsimään paljon ja joutumaan tämän sukupolven hyljittäväksi. Ja niin kuin kävi Noan päivinä, niin käy myöskin ihmisen pojan päivinä. He söivät, joivat, naivat ja menivät miehelle aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin, ja venenpaisumus tuli ja hukutti heidät kaikki. Niin myös, samoin kuin kävi Lootin päivinä, he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tulta ja tuli kiveä taivaasta, ja se hukutti heidät kaikki. Samoin käy sinä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. <coughs> <coughs> Eli <Elikkä, köhön> nimenomaan painotan tätä Lootin, Lootin aikaa, minkälainen oli Lootin aikana. Eli he, heillä oli raamatusodotta huoleton lepo, ja he istuttivat. He söivät, joivat ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Ja Nouan päivinä he, he tota niin, söivät, joivat, naivat ja menivät miehelle. Ja, eli tämmöinen seksuaaliskeskeinen, seksuaaliväritteinen elämä oli, oli tota niin, sekä noan päivinä että Lootin päivinä. Ja sanotaan raamatussa, että tuosta lootista, että tämä hurskas mies kiusaantui hurskaassa sielussaan joka päivä, mitä hänen täytyy nähdä ja mitä hänen täytyy kuulla. Mutta sitten kun me ajatellaan kokonaisuutta, niin kyllä lootin elämä oli uskovaisena miehenään niin kuin kuitenkin semmoinen aika hälläväliä tyylinen. Ja kun enkelit tuli sanomaan, että hän hävittää, hävittää tämän Sodoman ja Komorran kaupungit, niin sen kaupungin miehet tulivat piirittivät sen Lootin talon ja sanovat, että missä on ne miehet, jotka tulivat sinun tykösi ryhtyäksemme heihin. Loot sanoi, että älkä, veljet, älkää tehkö niin pahoin. Eli hän kutsui veljiksi niitä hirveissä synneissä eläviä, eläviä Sodoman miehiä jotka aiko raiskata nämä, nämä tuota niin enkelit, jotka, Jumalan enkelit, jotka tuli sinne Sodomaan. Ja eiköhän Lootti tarjonnut jopa omia tyttäriä, että tehkää heille, mitä te tahdotte. Kuka oikea isä niin semmoista tekisi? Mutta, mutta tuota, se, mikä tänä päivänä on, niin, niin tuota, ajatellaanpa tätä asiaa, mikä on tämä laki, laki nyt tehty, tämä, tai tekeillä tämä laki, joka muutaman päivän sisällä väevängellä tungetaan läpi saastuttamaan meitä, meidän lapsia, meidän ihmisiä. Mietitäänpä tätä asiaa esimerkiksi tällä tavalla, että jos, jos esimerkiksi tämmöinen niin pedofiili esimerkiksi niin vapautuu vankilasta siellä lyhyä ja istuttuaan, jostakin hirmuteosta, iljettävyydestä, niin hän vapautuu vankilasta miespuolinen. Ja hän ottaa ja kokee, että hän onkin nainen. Hän menee sinne tyttöjen suihkuhuoneeseen tällä oimahallilla ja voi tehdä siellä hirvittäviä tekoja iljettäviä, innoittavia, saastaisia, syntisiä tekoja. Tämä Suomen laki oikeuslaitosta ja tämä eduskunta, joka käyttää suurinta määräysvaltaa, niin tämä on tekemässä tämmöisen lain, joka mahdollistaa tämmöisen asian esimerkiksi. Tämä on vain yksi malliesimerkki. Ja <köh> katsottiin taitoluistelua pätkä, jossa kans eräs henkilö, joka koki koki mies, joka koki olevansakin nainen, suoritti tämmöisen taitoluisteluesityksen. No, minäkin olin kyllä parempi luistelemaan, vaikka mä olin hirviä huono luistelemaan, niin mitä tämä henkilö oli. Ja minun mielestä se likaa koko niin kuin taitoluistelu, joka on erittäin kaunis, kaunis laji ja nuoret tytöt ja lapset Opiskelee sitä. Ensinnäkin malli kuinka iljettävä ja inhottava, että mies tulee sinne näiden naisten ja lasten ja nuorten tyttöjen keskuuteen esittämään naista. Inhottava iljettävyys. Tämmöistä lakia meillä puuhataan. ja Mä, mä niin kuin otan tietoisen riskin tässä, että suurella todennäköisyydellä tämä minun Minun video tullaan aika äkkiä blokkaamaan YouTubista. Mutta siitä huolimatta minä puhun tämän. Meillä on Pohjanmaalla semmoinen sanonta, että jos tätillä on munat, niin se on suurella varmuudella setä. Mutta tämä, tämä aika menee tämmöiseen hulluuteen, että, että ollaan tämmöistä lakia Suomen päättäjät. Oletteko te menettänyt kokonaan järken ihan oikeasti? Eikö teillä niinku raksuta minkä inhottavuuden ja saastaisuuden te tungette tähän maahan ja sallitte tulemaan tähän maahan? Sanonpa suoraan vaan Jumalan miehenä, saarnamiehenä, että tehkää syntiset parannus synneistä ne te päättäjät. Jumalaton hallitus, jumalattomat päättäjät, se on kansakunnan turmio, sanoo Jumalan sana. Vanhurskaus kansakunnan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Te viettäte päättäjät tätä kansakuntaa hirvittävään häpeään Jumalan vihan alaisuuteen, jotta viemässä tätä kansaa. Ettekö te totisesti ymmärrä, että minkälaista saastaa te tuotta tähän maan? Jokainen pikku lapsi ymmärtää tämä asia, että tämän täysin väärin ja aivan absurdia, mitä te teette. Ja sanonpa suorata, tehkää parannus, ettei tuu Jumalan tuomio tälle maalle. Amen.